Mä ajattelin näyttää nopeasti, miten toi sormusterä toimii. Sillä saa siis tehtyä puusta sormuksia ja se vaatii semmoisen kovan puun. Ja mä oon tehnyt niistä katajasta ja tammesta on tehnyt niitä. Ja se terä maksaa 13 euroa. Et se on aika tämmönen halpa huvi. Mä näytän, miten se käytännössä tapahtuu. Jes, eli terät on tämmöiset. Paketissa tulee pikkuterä. Sitten tulee näitä eri kokoisia sormusteriä. Mulla on tuossa nyt yksi valmiina. Tän pystyy tekemään siis tällä käsikoneellakin, mutta mä nyt vedän tuolla. Se on mukavempi. Eli me tarvittais, tässä on näitä aikaisempia hahmotelmia, eli me tarvitaan tämmönen tammiripa. Vedetään se tuolla sirkkelille puoliksi ja sen jälkeen sitten porataan vaan läpi. Katsotaan, mitä tapahtuu. Jes, eli kun tää on valmiina, niin mä oon porannut tällä tämmösellä, mikähän tänne tuo millin puolentoista terä. Mä oon porannut tuohon keskelle pienen apureijän. Ihan tuohon keskelle ja sitten kun tää apureika on porattu, niin mä oon tehnyt tähän tämmösen tuen itselleni, missä porataan molemmin puoli. Se on aika simppeli. Ja nopea tehdä. Eli nyt tossa on tää kohdallaan ja nyt sitten mä tässä vaan täällä siihen suurin piirtein samoille kohdille. Tän voi tehdä myös helpomminkin, mutta mä totesin, että tää on se, mikä itselle sopii. Eli nyt se on siinä kiinni. Kiristetään klampit ja ruvetaan poraamaan. Ja nyt täältä tuli sormuksen aihio. Ja tästä pitää sitten vaan varovasti painella tää irti veitten kärjellä tää reuna. Niin tästä tulee sormus. Simple. No niin, ja nyt se on irrotettu tämä sormus tästä, niin tämän jälkeen kun tämä on irrotettu, niin se tarvii ainoastaan hioa. Ja sitten käsitellä, millä se nyt haluakaan käsitellä. Mä oon vetänyt osmolla ja sitten kiiltävällä lakalla. Tämmönen sormuksen tekeminen. Tähän meni 5 minuuttia itse suoritukseen.